Petri Järvinen Kaasensrentistä oot tänään haastanut meidät suppailuun. Miten me tullaan tänään kilpailemaan? No joo, meillä on 2 suppilautaa ja te saatte kokeilla vetää niin kuin keskenään 3 erää ja sitten niin kuin 2 voittoa tarvitaan, että voittaa koko kilpailu, koska siinä on pieni mahdollisuus, että sattuu jotain. Niin että saadaan niin kuin tasaväkinen kilpailu aikaisin. Meillä on pari poijua, mitkä kierretään sitten ja siitä sitten löytyy pieni rata. Olisiko pieni palkintojako? Olisi. Tässä voittaja saa uudenvärisen Kaasnes-paidan uusiin treeneihin. Kiitos. Ja tällä kertaa hyväksi kakkoseksi tulee saa Brexit-laulu. Nice! Onneksi olkoon. Kiitos.